Sunnuntai-aamu, hyvää sunnuntai. Tuommoinen säkillinen villasukki ja tavoitti turaukoa. Oikein paljon kiitoksia. Suuret kiitokset. Ne tullaan tarpeeseen. Talvella täällä on varsin kylmät lattiat. Siitä osaa turaukolle ja varmaan mennään sitten turamummille ja ukillekin. Kahataan nyt, siinä on iso kasa niitä sukkia. Riittää varmasti jokaiselle. Oikein paljon kiitoksia. No, kello on nyt, jotta onko se 6. Tiskasin tuossa äsken. Ei oo mikään hirveen pahaa eilisen sauna- ja uintireissun jälkeen. Sanotaanko, että aika normi aamu. Parempikin voisi olla, mutta voisi olla myös huomattavasti huonompi. Että ihan ok, varmasti passoo kyllä käydä kesällä niin jatkossakin saunassa siellä. Ja varmaanko ei ota ihan älyttömän kovia ja pitkiä löylyjä. Sitten viilettyy oikein kunnolla siellä järvessä tai lammessa. Tietysti kesällä, jos se vesi niin kuin joku useampana kesänä ollut melkein 30 asteista, niin se nyt ei hirveästi enää viilennä, mutta kahdella on männissä. Nurmikko pitäisi ajaa. Nurmikko ajoi ja sitten mietin tuossa lähtisikö pyöräilemään vähän se. Vai lähtisikö ihan kerrassa vähän ulkoiluttamaan valmiitti. Keskellä meidän hirveästi lähtee valmiitella. Ihan vaan huviksi. Ilman mettää suurempaa tarkoitusta ja ihan vaan sen takia kun voin tehdä niin. Sauerkraut. Ja ihan vaan valmetilla ajamaan kun voin tehdä niin. Ja se on hauskaa ja mukavaa. Viristää mieltä. Melkein voi semmosen tempun tehdä. Että mä vähän hupirinkin. Niin sanottu sunnuntaiajelu. Tuo sunnuntai. Se harpin kahvit loppuun. Eiköhän me lähetä valmiita lähettämään lenkkiä. Tahtoo päivämällä ajaa kotoa nurmikon vai jättääkö huomiselle. Kyllä nyt periaatteessa tänään vielä kiire. Mitä sanoo Misu? Ajetaanko tänään nurmikko? Ei ajeta niin. Misuva pelottaa ruoanleikkuri. Kaikki ketkä ei halua lähteä valaamaten kyytiin, niin saa jää ihan suosia lopuksi. Joko on potuttaima. Ees joku. Eikö yhä? Pitää varmaan päivämällä kahastella noita herneitä ja porkkia. Vesipulla otin mukaan, jos valamitta jättää tielle. Joutuu kävelemään kotiin. Toivottavasti et jätä. Kiltti valmetti. Laitetaan ihan. Ihan hupin ajamaan pikkuinen lenkki. Tuoko se käynti? Laitetaanko ilmastointi päälle? Noni, nyt on ilmastointi päällä. Talot on päällä.
tuosta mennessä noin pari roskapussia. Ai että nää tuoksuu hyvää. Kylmänä tää on tää tyhjäkäynti Valmetissa. Jokuhan tää ihmettelikin. Sanookin, kommentoi, että on tämmönen hakkaava tää käynti. Kylmänä tää on tämmönen. Ei oo tasainen. Se on aivan totta. Kyllä on nättiä pitää sanoa. Toki on täällä kaiken näköistä pukkaa tuo tien vierus. Ei tuota kyllä kehto siellä niittämään. On niin nättiä kukkia. Lupinejakin, ne nyt ei välttämättä tarvitsisi levitä tänne. En minä tiedä. Eikös ne lupiinit oo vähän niinku... Onko ne vähän niinku vieraslaji? En minä tiedä. Muistanko nyt ihan väärin kuulleen? Katsotaan mihin meidän matka vie. Ajellaanhan nyt tänne, täällä on ainakin rauhallista. Tää tie on tosi pitkä.
Näettekö tää aurinkolippa valuu tuo? Onko meillä ne ruuvan mittaan mukaan? Ei. Pitää kohan päästä takaisin, niin laittaa tää jollain kiinni. Valuu tähän eteen koko ajan. Nurmikkoon ajamaan ja... Ai ai.
Ei sille maahan mettään, kyllä se vaan valvetti kiristää ja ilmastointi pitää vähän ääntä. Ja onko siinä jotain vikkaa vai? Taitaa olla kyllä ihan ominaisuus. Ominaisuus tälle ilmastointimallille. Nyt pääsee pihkaan, niin tätä vähän hörppeimmässä vissyllä ja hetki pitkälleen ja ei kun nurmiko aijaa. On ulukoilla tuttu ulukoilutettu valamettia ja turaa ukkova. Ja nurmikolle kuntien. Tähän näin ikkästi. Mä luot pois. Ai että oli mukava penkki. Ai. Oliko sulla mitään tavaroita? Miten sitä tullutkin niin hyvälle meille, kun päässyt ajamaan valhamitillaan? Eipähän tuo nyt niin hirmunen oo tuo nurmikko, mutta voisi se aion, niin ois siisti. Tässähän nyt, no tässä nyt on vähän, mutta tuossa nyt ei hirveästi kasvakaan tuossa keskellä mitään. Eipä siinä kyllä pitäis kasvakaan, kun siinä on auto ajokohta tie tässä. Korollaa siirtää tähän ja Joo, pati joo. Onks ne kuulosuojaimet täällä vai? Kuulosuojaimet. Ajellas nurmikko pois. Kuulee eksimasta. Kun se käänti. Ja niin, sitähän se lähtö. Kehto on niitä, että on niin täynnä nättiä kukkia, että
polttokoneella vettää tämän matalaksi, mutta enpä taida kyllä vettä. Siihen se päättyy. Matka päättyy siihen. Onnein. Nyt on ajettu. Tuulemaan ruppee kovemmin. Nyt on siistiä ja passoa vietelle sunnuntaipäivä. Passoa vietelle sunnuntaipäivä rennosti tästä eteenpäin. Nyt en tiedä yhtään mitään. Vähän ulkoilen ja vähän enemmänkin ulkoilen, kun on aika ilma. Ainakin vähän kävelen, enkä ehkä aio pyörällä pienelle. Mutta siinä oli sunnuntai-aamun hommeleita. Ai että, oli mukava käydä valaametilla ajamassa. Turmikotta ajettiin. Ei kun oikein hyvää sunnuntai jatkuva kaikille. Kahdellahan taas jossakin vaiheessa jotakin. Ei kun morjesta.